keskiympyrän haastattelussa KuPS-valmentaja Marko Rajamäki. Teillä oli äsken harjoitukset nyt, niin mitä kävitte läpi? No kyllä meillä oli tänään teemana puolustuspelaaminen ja varsinkin niin oman rangaistusalueella keskitystilanteessa puolustaminen. Niin oli vähän heikko edellisessä pelissä, niin kerrattiin sitä vähän läpi. Et ei ole oikeastaan uutta asiaa, mutta palattiin muistuttamaan, miten meillä on tarkoitus se asia hoitaa. Ja ihan hyvin se meni treeneissä. Toivottavasti menee ensi pelissä hyvin Rovaniemen. Otteluruuhkakin vähän helpottanut Veikkausliigassa, niin se on varmaan valmentajallekin ihan kiva, että saadaan vetää näitä treenejä. Että ei ole aina sitä palauttavaa harjoitusta ja ottelun valmistavaa. On. Ja nyt pääsee niin sanottuja kehittäviä harjoituksia käymään läpi. Myöskin fyysisesti, mutta myöskin sit pelillisesti, niin tuossa on parempi, rauhallisempi valmistautuminen. Et tiukas ottelutahdissa, niin enemmän käydäänkin DVD:llä ja puhumalla ja flappitaulun niitä asioita läpi, niin nyt pystytään tekemään niitä sen lisäksi myöskin kentällä. Ja kyllä mä tykkään enemmän niin, että harjoitellaan niitä asioita kentällä läpi pelaamalla, kuin pelkästään DVD:tä katsomalla. Mutta nyt se on mahdollista tehdä monipuolisemmin. Sä oot syntynyt 1968 Göteborgissa Ruotsissa, niin milloin paljon tai tulit sitten Suomeen? Mä 10 vanhana tullut Suomeen, syntynyt Ruotsissa ja tullut ruotsinkielisenä Suomeen. Ja sitten reilu 10 vuotta Suomessa asunut sitten, kun pelasin, niin pääsi pelaamaan muutaman vuoden, 5-6 vuotta ulkomailla. Niin vähän niin kuin niitä kavereita, jotka ei ole mistään kotoisin, että nyt sitten ollaan Kuopiossa. Aloitit sen jalkapallon pelaamisen siellä Ruotsissa sitten jo? Joo, BK Häckenissä on ollut seura, BK Häcken, Göteborgissa. Joo, kyllä. Ja pelipaikka oli hyökkääjä. Onko se aina ollut hyökkääjä vai? No en mä oikein tiedä. Kyllä mä olen ollut puolustajana ja vähän joka puolella. Että kyllä siinä pikkupoikana tietenkin on saanut monta eri paikkaa pelata. Että kyllä mä olenkin pelannut ihan laitapuolustajasta lähtien, ihan keskushyökkääjä. Kaikkia siltä väliltä. Ready. Yep. Sulla on Marko Suomessa ollut joukkue, että se on TPS ja MyPaa ja olet pelannut sitten Interissä ja sitten Salon palloilijassa. Mutta 94 Skotlanti pelaamaan. Minkälainen kokemus se oli? No kyllä se oli siinä aikaa, se oli sitä aikaa, kun mentiin vielä ennen Bosmania, eli oli siirtokorvaukset, vaikka oli sopimukset loppu ja muuta, niin siinä mielessä siihen aikaan niin olihan se tosi hieno ja hieno kokemus. Se oli sekä niin kuin oli vaimoja ja perheelle ja myöskin itselle, niin oli hieno kokemus ja sitä haettiin, niin kuin monen pikkupailla unelmana oli pelata jossain ulkomailla ja eri kulttuurissa, eri sarjaa. Ja mä pääsin sitten kokeilemaan sitä Skotlantia ja viihdyttiin perheenä ja pelaajana viihtyisin erittäin hyvin. Et pelasin siellä 2,5 vuotta ensiksi, yksi välivuosi Saksassa ja palattiin takaisin Skotlantiin. Et siellä oli kiva pelata ja mä tykkäsin niiden systeemistä. Siellä se jalkapallokulttuuri on varmaan vähän eri luokkaa kuin esimerkiksi täällä Suomessa. Että se tuntuu ainakin, että siellä ollaan aika ytimessä siellä jalkapallokulttuurissa. On, mutta kyllä mun mielestä kyllä Suomessakin ollaan menossa niin oikeaan suuntaan, että ihmiset on kiinnostuneita ja sitä seurataan ja ihmiset niin välittää sillä tuloksella, ne välittää sit seurasta enemmän ja mun mielestä ollaan menossa oikeaan suuntaan siinä mielessä, että se kiinnostus kasvaa, mutta totta kai lieviä ilmiöitä pitää tietenkin saada niistä pois, mutta mun mielestä se kiinnostus peliä kohtaan ja niitä pelaajia kohtaan niin kasvaa. Oliko sulla missään vaiheessa sun pelaajauralla jo semmoista fiilistä, että valmentaminen on sitten se juttu, mitä sä haluat tehdä sen uran jälkeen? No ei ollut kyllä, että ei mua oikeastaan kiinnostanut silloin, kun mä pelasin, niin ei mua oikeastaan ihan rehellisesti sanottuna niin kauheasti kiinnostanut. Oikeastaan mitä valmentajatkin, ne antoi ohjeet ja sitten totta kai noudatettiin niitä ohjeja ja muuta, mutta että ei se ollut se mulle se juttu ikinä. Ja sitten kun mä lopetin pelaamisen, niin toi Jakosen Petri silloin kysyi, että kuitenkin kokemusta ja pelivuosia oli sen verran takana, että jäi sitten hetkeksi Tepsiin niiden junnojen kanssa antamaan niille jotain niin omaa näkemystä ja mun omaa juttua sinne. Ja sitten oikeastaan ensimmäisen vuoden aikana, niin mä ajattelin, että ei tämähän voikin olla ihan hyvä juttu. Että kyllä me se lähdettiin ihan Petri Jakosen kanssa niin ihan kokeilumielessä koittamaan. Ja sitten oikeastaan mä innostuin sitten ensimmäisestä vuodesta, että tämä onkin kiva ja tuntuisi, että ne nuoret pelaajat, ne oli junioripelaajia silloin, niin oppisi siitä. Tai otti ainakin sisään niitä asioita, mitä mä niille annoin. Ja pojat oli myöskin sitä mieltä, että ne kehittyy. Niin sitten innostui vähän itsekin, että tähän voikin lähteä toimimaan. Piti jo kauan miettiä sitä päätöstä, että menet siihen TPS-ajoneiden mukaan, kun tämä tarjous tuli? No ei, kyllä mä sitä miettisin siinä, että kuinka paljon siihen menee aika, mutta se alustavasti sovittiin niin, että mun pitäisi vaan olla vähän matkassa, että missä nimessä mä en lähde enää bussilla kiertämään koko maata ja muuta, se oli, tai valtakunnallinen sarja A-nuorissa oli silloinkin, niin. Mutta sitten se päätyi siihen, että kyllä mä sen sitten koko vuoden olin joka tapahtumassa ja joka pelireissulla, niin siinä mielessä, niin kyllä siellä kun siellä lähti mukaan, niin sitoutui sitten aika vahvasti ja sitten se oikeastaan on lähtenyt. Sä oot aika pitkä aikaakin siellä A-juniorissa, 2003-2008, se on aika pitkä aika niin samassa pestissä. On.
Ja kyllä mä olen ollut sille tosi sitoutunut tekemään. Niin kuin mä mieluummin teen niin kuin pitkällä jänteellä ja mä olin niissä nuorissa myöskin oppimassa. Opin siinä paljon itse matkalla, ja, mutta se tärkeimpi juttu, että minä opin, oli se, että ne pelaajat oppisivat. Ja tota noin, niin, siinä sitten kehittyi poikien kanssa yhdessä ja sieltä totta kai tuli uutta nuorta pelaajaa sisään ja ne meni eteenpäin siitä. Ja se oli, koin sen oleva niin kuin erittäin passeli homma mulle. Ja sitten vaan aukesi se paikka, että kysyttiin, että haluamme lähteä ykkösjoukkueeseen mukaan. Et siinä oli oikeastaan niin kuin valmentaja vähän vedenjakaja, että jatkaisiko pitkään siinä semmoisessa akatemiatoiminnassa, niin siinä olisi varmaan voinut olla pysyvämmin paikalla pidempään. Ja jos mä ajattelin, että kyllä mä nyt pakko jossain kohtaa valmennusura koittaa tota edustusjoukkueenkin valmentamista ja miesten valmentamista, niin sit siihen tarjoutui sopivasti hetki, niin sit nyt ollaan tässä. Siellä varmaan nälkä kasvoi siellä A-junioreissa, että halutaan nimenomaan eteenpäinkin tällä valmentajauralla. Joo, mutta se ei ollut alun perin se tarkoitus. Et se tuli vähän niin kuin sitten sattuman kautta ja tuli oikeastaan sen kautta, että mä aloinkin huomaamaan, että tähän voikin toimia. Ja aika paljon, niin kuin mulla oli itsellä omassa, kun mä sitä ekat vuodet tein, niin tuli niin kuin omanlaisia ajatuksia siitä, että tätä pitäisi koittaa näin, että miksi et sitä aikaisemmin näin tehty ja miksi mun valmentajat ei tehnyt näin. Ja niin sitten mä ajattelin, että pitää niin kuin koittaa sitä, eikä jäädä sinne sitten jonnekin kikustoolin kertomaan ja jossittelemaan, että näin tämä pitäisi tehdä, vaan pääsee ihan konkreettisesti koittamaan sitä. Ja mä olen ollut tosi tyytyväinen. 2008 sitten Pasi Rautiaisen apuvalmentajaksi TPS. Se oli varmaan aika mielenkiintoinen kokemus toimia Pasin apurina siinä. Ei, Pasi on värikäs persona. Mitä Pasi aina itsekin sanoit, että menet, oot Pasin kanssa tekemässä hommia. Vuoden mulla oli ilo ja kunnia tehdä Pasin kanssa siinä töitä Pasin rinnalla, niin kyllä siinä on paljon hyviä muistoja ja hienoja hetkiä. Ja rautainen ammattilainen, joka tietää, mitä se tekee jalkapallossa ja mitä se haluaa siitä. Ja oli fantastinen vuosi ja iso kiitos Pasille siitä. Just niin paljon puhuttu siitä, että Pasi on hauska TV:ssä ja hyvä kommentaattori, mutta ehkä kaikille ei välttämättä selvinnyt se, että niinku raudanluu ja jalkapallon mies on siellä ja valmentaja. Ei, nimenomaan. Kyllä mä sanoisin enemmän, että Pasi on asiantuntija jalkapallossa. Silloin on hyvä tapa coachata ja se on erittäin, vaatimustaso on erittäin korkealla. Ja mä enemmän Pasia niin kuin ammatillisesti arvostan, kun sillä, että onhan sillä ihan hyvät vitsit ja hyvät läpätkin, mutta asiantuntijana ensinnäkin. Ja, mutta että hyvinhän se tykittää siellä televisiossa, että se on ihan myöskin hauskaa. Niin. Mitä sä olet pitkä A-junnojen valmentajana ja nyt olet toiminut sitten ihan miesten tasolla edustusjoukkueessa, niin eroako sen valmentaminen paljon? Ero mun mielestä ehdottoman paljon, että siinä A-nuorten akatemiaikäisten pelaajat, mulla oli silloin käytössä siellä 15-18-vuotiaan pelaaja, niin sä keskityt niiden pelaajien kehittämiseen ja se on niin kuin enemmän yksilökeskeistä. Se valmentaminen nimenomaan, niin viet niitä yksilöitä eteenpäin ja koita keksiä se tapa, millä hänestä tulee nimenomaan parempi. Ja sä vaikka olin itse silloin, kun kävin, niin, tai valmensin sitä A-nuorten joukkoa tai akatemijoukkoa, niin tulos ei ollut sillä ei ollut käytännössä merkitystä. Mutta luotettiin siihen, että kun tehdään hyvin kehitä niitä yksilöitä, niin se tulos tulee sieltä niin kuin seurauksena. Ja vastustajien muun muassa ei keskitytty lainkaan. Nyt Veikkausliigan joukkueessa, niin sun tarvii myöskin, sä keskityt niiden yksilöiden kehittämiseen ja mä haluan sitä varten, että siellä on muuta valmennusryhmää, jotka keskittyy myös siihen, mutta päävalmentajana joutuu katsomaan myöskin sitä vastustajan pelitapaa ja kehittämään pelitapaa, että se joukkue, että meidän joukkue pärjää sillä niin, että myöskin yksilöt kehittyy ja sä katsot vähän kokonaisvaltaisemmin sitä, mutta silloin mun mielestä isosti eroa. Se, että silloin kun mä olin ainakin A-junioreissa akatemiassa, mä en välittä mistään muusta kuin se, että siellä ne yksilöt kehittyy. Oliko sinulla siellä A-junioreissa akatemiassa niin valmennusryhmää siinä vai toimitko aika pitkälti yksin silloin? No kyllä mä olin tosi, se on sitten jo ihan niin taloudelliset resursseet, ei ollut mahdollista. Mutta meillä oli Tepsissä se hieno tilanne silloin, että meillä oli Allenin Johnny, joka oli edustusjoukkueen kakkosvalmentaja, niin teki erittäin pitkää työpäivää ja hän oli käytettävissä tosi paljon, niin Johnny auttoi siinä myöskin paljon, jotta sulla on enemmän ihmisiä ja enemmän silmiä ja enemmän niin kuin jalkoja tekemässä sitä työtä. 2010 sitten Tepsin päävalmentajaksi. Se oli periaatteessa ensimmäinen niin päävalmentajapesti aikuistasolla, niin oliko siinä semmoinen fiilis, että miten tässä näin kävi? No kyllä siinä kävi tietty, se oli sattumien summa siinä, että Pasi siirtyi sinne kertomaan niitä hyviä juttuja sinne studioon, niin sitten se tarjoutui se paikka mulle siitä ja en tietenkään voinut olla koittamatta sitä paikkaa ja saatiin erittäin hyvä valmennustiimi siihen kasaan, että monella oli tietenkin isoja epäilyksiä siinä kohtaa, että miten se mahtaa mennä, että ensimmäistä vuotta ja itse halusin siihen vielä niin, että mä saan siihen niin kuin futista samalla tavalla
ajattelevia ihmisiä ympärillä, oli kokemusta tai ei. Mä en nähnyt sitä kokemusta siinä sitä tärkeimpänä juttuna, vaan se, että meidän ajatus on sama. Ja siinä oli sitten, tuli toiseksi valmentaja Diego Corbacia ja sitten Valakarin Simo oli myöskin siinä valmennustiimissä mukaan. Ja Simokin teki ihan ok Seinäjoella tällä hetkellä. Mutta oli ensimmäinen pesti Simolla valmentajana, siinä oli reservijoukkueen ja lähellä ykkösjoukkue, että oli ykkösjoukkueen mukana. Ja sitten meillä oli Lehtimäen Mika vielä fyysisenä valmentajana, mikä oli tietenkin hyvä huippuasiantuntija sitten sillä puolella. Niin sillä kokemattomalla valmennusryhmällä niin me saatiin mun mielestä ihan kohtalainen tulos ja saatiin varmaan kaikki valmentajat siinä valmennusryhmällä niin sai tukea sille omalle tekemiselle ja ajatukselle, että tämähän voikin toimia näin. Silloin kun Ajunneen päävalmentajaksi menit, niin olisiko uskonut, että valmentaisit joskus ihan edustustasolla? Oliko se semmoinen haave siellä jossain? Ei se ollut, mitä aikamme sanoin, että ei ollut se välttämättä päämäärä. Se menee vähän sattumien kautta. Ei myöskään ollut se, että mä valmennan pitkään. Sekä ei ollut ajatus, vaan en sitten koittaa ja sitten se tuntuisikin järkevältä. Sitten kun oikeastaan siinä annoin, se lähti vaan toimimaan. Siinä oli muutama juttu, kun toimisi tosi hyvin, mitä mä olin henkilökohtaisesti tyytyväinen. Sitten vaan halusin mennä koittamaan sitä seuraavalla veikkausliigatasolle. Ja totta kai se tuo uusia asioita, niin kuin joukkueen valmentaminen tai yksilön valmentaminen. Ja varmaan tästä eteenpäin, että kyllä mä edelleenkin joka päivä koittaa oppia uutta ja pitää hakea uutta tietoa käytännössä ulkomailta ja muualta ja koittaa kehittää itseä ja sitten katsotaan, minne sitten joskus mennään. Mun mielestä mielenkiintoinen justi Valakarin Simon kanssa jutettiin tästä, että se filosofia, että mistä se tulee, että just sulla on ulkomaat kokemusta ja Simolla oli kokemusta ulkomailta, että sieltä on varmaan aika paljon ammennettu tänne omaan tekemiseenkin. On, mutta mulle varmaan jokaisella henkilökohtaisesti omalla tavalla, niin kyllä mulla on niin kuin palasi vähän sieltä ja täältä. Et ei mulla ole, että tämä oli hyvä coach, että vähän niin kuin sen mukaan, vaan kyllä mulla on niin kuin enemmän, että se on niin semmoista isosta palapelistä, niin kuin miten mä sitä peliä näen ja muuta. Plus saanut sitten muilta valmentajilta ja pelaajista aina pieniä palasia siihen lisäksi. Et kyllä mä niin kuin olenkin ihan rakentanut sitä niin kuin omaa. Niin kuin miten minä sen näen, eikä niinkään matkimalla muita. Miten sä näet sen, että mikä sun filosofia on? No kyllä se on niin kuin aktiivinen. Se on niin kuin ehdottomasti niin kuin aktiivinen ja juoksuvoimainen pelaaminen. Ja se, pystyykö sitä pelaamaan sitten kaikilla pelaajilla, niin se on sitten taas eri asia. Mutta ne on ne isot trendit ja mä olen myöskin valmis muuttamaan sitä ajatusta niin, että ne yksilöt pääsee pelaamaan vahvuuksillaan. Et nyt kun tuli tänne Kuopioon, niin täällä oli joukko jo valmiina, niin piti olla se tapa tälle joukkueelle. Ja se on vaihtunut isosti tässä matkalla, monessa joukkueessa. Että paljon oli puhetta silloin alkuun, kun 2010, mistä käytiin jo vähän läpi eka vuosi, kun mulla oli Tepsin edustusjoukko, niin me pelattiin aika paljon vastahyökkäystä, koska meillä oli siihen sopivat pelaajat. Meillä oli siellä muun muassa Robe Riski, Riku Riski, Mikko Mannista, Tintti Tiaista, Ääritalo Mika, niin se on aika hyvä vastahyökkäysjengi. Niin kuin kalustoltaan ja sitten taas kun vertaa pitkän aikaa siitä, niin tähän joukkueeseen, niin tämä on ihan erilainen, niin ei me pelata enää niin kuin sitä vastahyökkäyspeliä. Ja kaikki joukkueet sillä välillä on jotain siltä väliltä. Niin että se, että äkki se on niin, että se mallintuu, että kun kerran on tehnyt jotain, niin sitten se niin kuin pysyy. Mutta kyllä mä muokkaan sitä mun filosofiaa totta kai siinä niin kuin joukkueen mukaan. Mutta siinä on muutamia perusajatuksia, niin on niin, että me ollaan niin pallollisesti pyritään syöttämään sitä peliä eteenpäin ja aktiivisesti puolustamaan. Ja mun mielestä tämän päivän, niin kun myöskin itse kehittää itseään, niin tämän päivän trendit niin MM-kisoista, niin kyllä ne mulle eniten pelillisesti antavat joukkueet niin oli Chile ja Algeria. Et ne oli ne, mistä mun mielestä oli aika hyviä elementtejä. Niin tuleeko vielä niin opiskeltua ja niin kaivettua tietoa, millä pystyisi ammentamaan lisää sitä omaa filosofiaa? Ehdottomasti ja sitä mä niin koko ajan. Ja nyt mä etsin niitä väyliä, että mikä olisi hyvä väylä päästä niin lähemmäksi huippufutista huippuvalmentajia ja koittaa niitä omia tai kanavia käyttää niin, että pääsee. Ei semmoisia yleisiä luennoilla tai muualle, mutta pääsisi johonkin lähemmäksi jotain joukkuetta tutustumaan siihen toimintaan ja mitä se tekeminen on. Ja ihan hyvin on saanutkin sitä informaatiota, mutta ainahan sitä sitten haluaa enemmän. Sitten paljon just miettinyt myös sitä, että kun on taktiikka ja on se filosofia ja sitten on niin kuin totta kai tunne ja se fiilis, niin kumpi on sun mielestä tärkeämpi vai pitääkö ne olla just balanssissa hyvin? Eikä ne molemmat asiat on tärkeitä, mutta että kyllä sitä pitää. Varmaan nyt sinä aikaa nyt on saanut sen verran valmentaa lyhyellä valmentajauralla, niin se on niin kuin oli vahvasti tunnepuolella ja nyt mennään niin kuin enää analyyttisempään puoleen, niin varmaan se iän mukana myöskin menee siihen suuntaan, mutta jos se tunne jää kokonaan pois, niin eihän sitten olisi enää mitään väliä valmentaa. Kyllä.
tosi vähän puhuttiin tuossa alussa ottelun ruuhkasta, niin välillä tuntuu, että niin valmentajat vähän unohdetaan tästä keskustelusta, että puhutaan, että pelaajilla on niin tosi, tosi raskasta ja niin kuormitus on suurta, mutta kyllä se on niin valmentajillekin vissiin on aika henkisesti raskasta. On se, mutta tässä on niin vähän kaksi puolta, että kun on tiukassa ottelun ruuhkassa, niin siinä on se, että jos tulee epäonnistuminen, sä pääset paikkaamassa nopeasti. Ja sitten taas jos tulee onnistuminen, niin sitten sä pystyt niinku rakentamaan siihen sellaisen flown, että kyllä mä näen niinku positiivisen asian ottelun ruuhkan, mutta se tarkoittaa, että niinku se on työteliäs aika, koska sun pitää analysoida nopeasti se edellinen peli, miten sä käyt sen joukkueen kanssa läpi ja mitä sä käyt läpi siitä, jotta se valmistaa myöskin se seuraava, että se seuraava peli tulee todella nopeasti. Mutta kyllä mun mielestä, ja Suomessa on se myöskin, että tietenkin, että meillä on vähemmän ihmisiä käytössä, joka on sama kuin meillä on pelaajienkin kanssa, että ei voi kierrättää HJK:ta lukuun ottamatta, rotaatio on aika pientä joukkueissa, niin myöskin niin kuin valmennuspuolelle, että se valmennusryhmä ei ole niin iso, jota voisi sitten taas käyttää niin kuin hyödyksi. Että täällä vähillä ihmisillä tehdään, niin tuolla tahdilla niin se on tiukka. Viime talvi oli aika raskas varmaan raskaimpia omalla uralla, niin rakas seura TPS, mutta oliko se vähän niin kuin ehkä helpotuskin lähteä, vaikeita aikoja oli? En mä tiedä, että ei siinä mitään oikeastaan epäselvää. Mun mielestä niin varmaan pitkä tarina niin on mennyt lyhykäisyydessä niin, että siellä vaihtui seurajohto ja seurajohdolla oli uudet ajatukset toiminnan eteenpäin viemiseksi ja itse en kuulunut siihen suunnitelmaan, niin sit mun mielestä sit oli ihan loogista, että nyt ollaan Kuopiossa. Aika nopealla aikavälillä tapahtui tämä siirto tänne Kuopioon ja KuPSiin. Mikä tässä KuPSissa oli semmoinen, mikä iski suhun? No kyllä se oli oikeastaan, kun yhteydenotto Kuopiosta päin tuli, niin sitten olin puheenjohtajan kanssa istumassa, niin se mikä on niin kuin iso on se sitoutuminen, niin kuin seuran johdon sitoutuminen siihen tekemiseen. Ja se toinen, mikä siinä on päiväselvä, mikä innosti henkilökohtaisesti mua, niin on niiden seuran johdon kunnianhimo. Niin ne on ne kaksi tärkeintä asiaa. Uusi ympäristö, uusi joukkue, niin miten sopeutuminen on sujunut ja kestikö sinä kauan? No kyllä, mä olen sopeutunut tänne, että pitää kysyä noita muilta ihmisiä, että miten ne on sopeutunut sitten tähän niin turkulaisen ihmisen täällä. Mutta tässä on hyvä tässä kaupungissa on se, että ihmiset on tosi kiinnostuneita KuPSista. Ne välittää siitä, niillä on mielipiteen, ne haluaa siitä keskustella ja se sopii mulle tosi hyvin. Että mä mielelläni juttelen ihmisten kanssa ja miten kehitettäisiin KuPSin toimintaa. Se on tosi mielenkiintoista ollut huomata se, kuinka paljon ne välittää tästä seurasta. Ja sitten taas pelaajien kanssa, niin se on sitten niin kuin ammatillista niin kuin asioiden läpikäynti ja niin kuin analysointi, että mitä pitää tehdä, jotta me saadaan se tulos. Mutta erittäin hyvä vastaanotto niin junioripuolelta, pelaajilta kuin kaupungistakin. Eli voidaan puhua, että Kuopio on ihan jalkapallokaupunki. On ainakin tällä kokemuksella, mitä mulla on tässä. Että ehkä mä en nyt ole oikein ihminen kertoa niin kuin isompaa filosofiaa tässä Kuopiosta, mutta tämä on se mun tuntemus tässä nyt parin kolmen kuukauden ajalta. Ja hyvinhän on tuloksellisestikin lähtenyt käyntiin ura täällä Kuopiossa, niin varmaan aika hyvin nämä palaiset on loksahtanut kohdalle. Joo, se on taas niin, että niin kuin se tulos tulee niin kuin pelaajien kautta. Että mulla oli, totta kai mä tunsin pelaajat ja muut, mutta että mä olin enemmänkin analysoin niitä pelaajia, että mitkä on ne heikot kohdat, että vastustaja ajatellen, että mitä me koetaan käyttää hyväksi siinä niin kuin edellisen joukkueen niin kuin tuloksessa. Ja nyt sitten piti kääntää se toistepäin, että mitkä on ne vahvuudet näillä pelaajille, että aletaan pelaa niillä aseilla niin saada se peli kääntymään näyttämään hyvältä. Ja siinä piti nopeasti analysoida ja keskustella pelaajien kanssa ja yksittäin ja joukkueena. Ja sitten selkeät systeemit ja roolit pelaajille. Ja se iso kiitos, miksi se tulos on tullut, on ne pelaajia sitoutuminen ja se työmoraali. Ei siinä ole ehditty roolitettu ja pyydetty pelaajia tekemään niin kuin hommia. Ja ne on kyllä niskalimassa tehnyt hommia. Se tulos on tullut sen takia. Mun käytännössä sitoutuminen sovittuihin asioihin ja työmoraali on ne isot asiat. Niin, semmoinen fiilis ainakin mulle, että KuPSissa piilee kyllä niin kuin tosi iso potentiaali nousta ihan sinne Suomen huipulle. Niin, tällä hetkellä me ollaan neljäs, niin kuin me aika lähellä ollaan niin Suomen huippu. Totta kai kaikki käsittää sen, että HJK tietenkin toivon mukaan menee jopa Champions League tai Eurooppa League lohkovaiheeseen tänäkin vuonna, mutta että HJK on tietenkin edellä meitä muita, mutta että nyt meidän muiden pitää tehdä töitä, että me saadaan niitä HJK kiinni. Turha toivoa, että HJK rupesi jarruttamaan ja tulemaan takaperin vastaan, että meidän muiden pitää tehdä töitä, että me saadaan se kiinni. HJK on tehnyt monta asiaa pitkällä jänteellä todella hyvin ja siitä on helppo ottaa mallia. Koittaa kehittää sitä toimintaa, mutta meidän pitää löytää Kuopioon se sopiva toimintatapa tänne Kuopioon.
eikä kopioida Helsinkiä tai HJK:ta, mutta varmaan sieltä löytyy hyviä juttuja, mitä meidän kannattaa ottaa tänne mukaan. Ja se on tärkeitä asioita, mitä seurajohdon kanssa juteltiin, kun tänne tultiin, että tämä oli tämä tietenkin ykkösjoukkueen, mitä me sanotaan, niin ilmen kirkastaminen. Ja sitten toinen asia on sitten tämän junioritoiminnan pidemmällä jänteellä, sen kehittäminen ja tuoda näitä kuopiolaisia pelaajia enemmän esiin. Ja siihen mulla on, totta kai tästä taustasta, niin olen tehnyt sitä Tepsissä pitkään ja mielelläni olen siinä prosessiin matkassa, mutta että pääsääntöisesti sen toteuttaa muut ihmiset, mutta kyllä multa, ainakin mun ajatukset ja mun mielipiteensä. Tää loppuu vielä, Marko Rajamäki, että minkälaista asioista vielä unelmoit valmentaja uralla? No kyllä mä unelmoin siitä, että voitetaan. Että on saanut pelaajana ja valmentajana voittaa liigakapin ja sitten Suomen kapin, niin kyllä se on se ison hetki, että sä voitat. Mutta se voitto on vasta se palkinto, kun tehty töitä mieletön määrä, jotta se ansaitaan. Ja sitten toinen on, että kyllä mä toivon, että mä jossain vaiheessa valmennan ulkomailla ja ottaisin sen haasteen vastaan, niin se on ehkä sitten se toinen unelma. Kyllä. Kiitos paljon haastattelusta. Kiitos.